Elvis, voisitko nyt kertoa, miten kaikki oikein kävi? No, se kävi sillä lailla, että mä otin lennon. Ja sitten mä jouduin Helsinkiin ja sitten mä lähdin tämän mun kotipaikkaan. Lemuun. Se Turun lähellä. Mun uusi koti, mutta en mä siellä enää asu. Mä asun nyt Maskus. Siinä K-kaupan yläkerrassa. Niin mä sit asetuin sinne. Kuten sanottu, ensin lemuun ja sit vasta Maskuun. Onks kukaan nähnyt mun pillereitä? Pahe, josta mä en ole päässyt irti. Elvis, mites tämä sinun suhteesi näihin viinaan ja huumeisiin? Käytitkö sinä viinaa ja huumeita? No mä oon nykyään Teddy. No kai tuo nyt jo kaikki tietäisi, että kyllä mä käytän aina, kun mä vaan saan mitä tahansa ja milloin vaan. Mä olen valmis vetäisen vaikka syaniidia. No vitsi. Siihenhän kuolee tai tulee ripuli ainakin. No mistäs tää tällainen kappale, kun mä jäin kiikkiin pirulliseen, kun yksin juhannuskokkoa tein? Oletko sinä Suomessa ollut juhannusta viettämässä joskus? No olen mä täällä nyt sen verran ollut, että kyllä Maskus on, siellä on pian koko oli kerran, että siellä oli siellä kokolla. Poltin pahasti karvani. Pulisongit kärähtivät vai? Nimenomaan, vasemmalta puolelta. Mutta pulisongithan ovat Elvikselle uusiutuva luonnonvara. Niin, se on niin kuin Suomen metsä. Se kasvaa niin, että tuhina kuuluu. Joo, mä jäin kiikkiin pirulliseen. Joo. No sinä aloit siinä loppuvaiheessa, kun siellä Amerikassa olit vielä, niin aloit hiihittelemään aina kesken kappaleita. Mikä sinua Elvistä niin nauratti? Siellä on uusi tyttö taustakuorossa yhden kerran. Se laulu on niin väärin. Ja sitten toiseksi mä olin aika pihalla, että jonkinlainen psykoosi siinä on päällä. Mä aloitin joka aamu vetämällä tuommoisen pikaarillisen pillereet. Kyllä mun täytyy myöntää, että mun täytyy olla sekaisin, vaikka ei se itsestä miltään tunnu, mutta niinhän se tahtoo vähän olla. Nyt ei mene enää kuin tollanen niin sanottu vinkerporillinen aamu siellä. Mutta vatta semmoista ei kestä, että se panee sekaisin. Mistä se Elvis sulle aikoinaan kehittyi tämä huima lantioliike, mistä puhuttiin, että Elvis? No se lähti Elvis siitä, kun mulla oli karva jäänyt esinahan välin kiinni ja mä yritin sen irrottaa, että en mä kädellä kehtaa sit ruveta repimään, se on niin olon näköistä. Mä yritin vispauttaa se lantion irti, eikä se irronnut mitään, liian smegmaa ollut siellä terskan alla siellä välissä esinahan, se oli jumis jotenkin juntturis siellä. Hirveli niin perkeleesti vaan. No ilmeisesti jotkut näkisivät tämän lantioliikkeen ja tykkäsivät siitä. Ilmeisesti, niin. Eli kyse oli sama kuin olisi hätistellyt kärpäsiä ympäriltään pois, että tällaisia tahattomia liikkeitä. No juu, kyllä se vahingosta syntyi. Mutta näin kaikki suuret ideat syntyi. Vahingosta. Minkälainen on sinun lempimusiikkisi? Minkälaista musiikkia sinä kuuntelet? Balalaikka musiikki. No, mun huumori. Joo, ei, kyllä mä tykkään mun omasta biisestä eniten. No. Ne niinku kolisee. Joo. Tykkäätkö niistä suomeksi vai englanniksi? No, kun sä oot suomeksi tehnyt ne? Kyllä mä tykkään. No alkuperäinen on aina alkuperäinen. Mä sanon omistakin biisistä. Mutta esimerkiksi jos te haluatte kuunnella, kuunnelkaa mun uusi suomenkielinen biisi Kaduttava homma. Niin sehän kertoo tällaista seksiseikkailusta, että sinä menit niin kuin kotiin ja siellä oli tyttöjä, isä luki kansataistelilehteä, kun oli niin hirveä ryminä siellä huoneessa. Jepulis. No sinulle tuli ajolähtö sitten siitä huusollista. Ei tullut kuin lentävä mälli. Niin sehän on toinen kappale, tämä rehtorin luiseva mälli. Se on toinen kappale, mutta ne tapahtuma oli oikeasti kuin yksi yhteinen tapahtuma. Et ne niinku liittyy toisiinsa. Joo, siinä on vähän fiktio sit kehitelty siihen ympärille molemmin tarinoin.
Niin siis Helsinki sinä et enää halua muuttaa, koska se on liian suuri kaupunki sinulle. Joo, se on... Miksikä sanoinko mä tänne pukisin? En mä halua sinne mennä. Se Turku on paljon kivempi kuitenkin. Koska suoraan sanottuna mulla on yläpäässä alkanut vähän heittää ja kuten sanottu, älykkyysosamäärä keskiarvona Turussa ja siellä päin, niin mä tunnen olevani siellä koko tuona. Tiesittekö te muuten, että Matti ja Teppo on siamilaiset kaksoset, jotka on leikattu toisista irti toisistansa? Ja Matin pää onkin oikeasti Tepon käsi. No, ennen keikolla, kun sinä poistuit helikopterilla suoraan tanssipaikalta tai Las Vegasista ja näistä muista, niin sanot yleisölle spiikattiin, että kuningas on jättänyt rakennuksen. Käytetäänkö vielä samaa spiikkiä, kun käyt Suomen keikoilla? Kyllä mä käytän aina, kun mä lähden vessasta, mä sanon, että kuningas on jättänyt WC. Ja heitän hyvästi tuolle ala, mikä tämän, paskalle. Ja paska huutaa mulle, että paska on jättänyt kuninkaan. Sellainen. Miten monta ystävää sinulla on tällä hetkellä? 2. Keitä he ovat? Sä tarkoitat Suomessa? Niin, aivan. Jari ja Danny. Danny on siis ystäväsi. Hän ei ole kuitenkaan koskaan paljastanut, että Elvis on Suomessa. Ei se tiedä, että mä olen Elvis. Kun se ei ole kuunnellut mun musiikkia. Mä kysyin kerran, että ootko sä kuullut tämmöistä kappaletta kuin Tutti Frutti, niin se sanoi, että otan kiitos. Mutta ei suklaakastiketta. Mutta iso kaveri, se on pitkä holjoppi. Se löi päänsä meidän ovenkamana, kun konttas ulos. Juu, silloin... Veikeä napa. Keskellä päätä. No sitten sä yhtenä päivänä suivaannuit ja lähdit Vekka sieltä ja... Oletko sinä ollut nyt tyytyväinen siihen ratkaisuun? No olen mä kovin tyytyväinen ollut tähän ratkaisuun siis. En mä takaisin sinne menisi. Mistä hinnasta? Siihen elämään. Mä olin nyt puotipuksuna, virapelihommina. Ja sit mulla on pizzeria, pien pizzeria, jos mä teen pikku pizzoja, paistelen niitä. Ja maskulaiset syöni, et naparutaja. No, mitäs mieltä sinä olet suomalaisista naishiihtäjistä? No, tää Kari Ylipulli on hyvä hiihtäjä. Hyvä naishiihtäjä. Seuraatko paljon urheilua noin muuten? Vapaa-aikana jo. Joo, kyllä mä radiosta kuuntelen selostuksia. Usein nyt oli nää Lahden kisa oli, niin tuo mulla oli kylmä seurinki perseen ympärillä koko aika, että voittaako suomalaiset vai voittaako vai häviääkö suomalaiset. Ja kuin ruotsalaiset siis pärjää ja on se saksalaisikin. Ja että miten kaikki tämä järjestys tulee, missä järjestyksessä ja tulla maaliin. Sitten mä mietin, että jännitin sitten siinä. Kun ei sitten yhtään etukäteen voi tietää, että kuka tulee ensimmäisenä. Että sieltä voi tulla vaikka ruotsalainen tai ihan Norja, kaikki venäläisiä voi tulla. Sitten mä jännittelin siinä. No sä aloitit levytysuras sieltä sun studiolta, niin te teette triona näitä biisejä, nämä kaikki ekat biisit, niin onko sulla mitään mukavia muistoja tältä ajalta? Ei ole kyllä minkään sortin muistikuvaa. Mä yllätyin tuossa 26-vuotiaana, että helvetti, onko mä mennyt levyttämään? Mikä tulee olla jatkossa sinun linjasi? Tuleeko se olemaan rockia vai lällyttelyä? Rockia se tulee olemaan. Pelkkää kovaa rockia. Suomen kielelle.